Olen Merja Ilvonen ja työskentelen Gramolla Kaakkois-Suomen myyntipäällikkönä. Minulla on ilo ja kunnia työskennellä myyntitiimin esimiehenä. Tiimissäni on 10 kovan luokan konevuokrauksen myynnin ammattilaista. Gramolla on ollut vuodesta 2020 maaliskuusta lähtien ja näin hyvin mielenkiintoisen rekryilmoituksen ja sitä kautta sitten hakeuduin Gramolle töihin. On ollut helppo tulla gramolaiseksi. Mun ensikosketus Gramoon on tapahtunut jo 2000-luvulla, kun työskentelin vähittäiskaupan alalla. Ja entinen esimieheni sanoi, kun oli mukana näissä tavaratalojen rakentamisprojekteissa, että Merja, kun tarvitset mitä tahansa, niin vuokraat vaan Gramolta. Myyntipäällikön tyypilliseen työpäivään kuuluu oman tiiminsä kanssa siinä arjessa mukana olemista ja pyrin mahdollisuuksien mukaan olemaan mahdollisimman paljon siellä myös asiakkaissa, jotta näkisin ne asiakkaan arjen haasteet ja arjen toivomukset. Minua innostaa työssäni se, että näen, kun asiakkaat on tyytyväisiä meidän palveluun. Se innostaa mua kaikkein eniten. Tai kun joku tiimiläisistäni onnistuu. Totta kai työssä tulee aina välillä haasteita, mutta tiimini kanssa yhdessä ratkomme ne niin, että asiakas saa parasta mahdollista huippupalvelua. Hyvä myyntipäällikkö on sellainen, joka hyppää mukaan siihen myyntitiimin arkeen ja laittaa itsensä likkoon. Ja on paljon asiakkaissa. Palaudun työstä liikkumalla ahkerasti ja on hienoa, että Gramo työnantajana kannustaa meitä gramolaisia liikkumaan. Ja omana intohimonani on golfinpelu. Gramolla tukee meitä gramolaisia, jos haluamme mennä eteenpäin urallamme ja se on hieno asia. Ja myös niin kuin omassa tiimissäni olen tätä sanomaa vienyt eteenpäin. On hienoa, että kun saman työnantajan palveluksessa mennään joko ylöspäin tai sitten sivuttaen. Gramo on erittäin vahva brändi, tunnettu, luotettava, kansainvälinen. Joo, tyypillinen gramolainen on ahkera, ystävällinen ja erittäin sitoutunut työhönsä.